Kivaa. Ei muuta kuin leikkiä rakkautta. On kivaa. On kivaa. Mä tykkään kissoista. Isosiskokin on rakas mulle. On olemassa rakkaita teinejä, kun teinit on hauskoja. Ei muuta kuin kysyttävää, että voitaisko leikkiä. Meillä on eläimiä, teillä on eläimiä, mut joskus aletaan riehumaan ja leikkimään. Ei hauskanpito niin paljon, mut hauskanpito on ihan kivaa. No joskus me pidetään hauskaa. Hauskaa. Ei oo kuin kivaa. Heippa!